Me ollaan täällä urheilutalolla ihan siitä syystä, että Kallella, siis tällä Palanderin Kallella, on helpompi löytää ja turvallisempi olo. Kiitos. Me tehdään hänestä kahvilan asiakaspalvelija. Tää on Sätkyukko. Se oli nopea. Mä menisin kysyä, että haluatko mennä omalla tukalla, mutta ehkä... Näyttää ehkä siltä, meillä, että et ole mennyt 90-luvun jälkeen omalla tukalla. Hei! Täällä onkin tää Palanderin vanha tukka. Toi on hyvän näköinen. Jaskani tän näköinen mä olin itse asiassa. Olitko? Oli. Niin, mutta mä muistan jo jotenkin hämärästi. Mä näytän ihan Antti Tuiskulla. No joo. Ville Kalle. Ei vittääkään. Kallis. Annetaan ammattilaisen hoitaa tää. Täällä Kalle Palander paikalla. Ei ole näkynyt. Ei ole Kalle nyt paikalla. Anteeksi, voisitteko pyytää Kalle Palander? Tätä ei naura. Ei mitään. Tämä on hemmetin hyvän näköinen. Ei tunnista. Ei tunnista ikinä. Joo. Ootko valmis? Mä oon valmis. Lähdetään katsomaan. Tää on Sätkyukko. Noni, nyt tulee jävä. Noni. Ehkä, mutta ohi meni. Oota, mä yritän sanoa sille. Näytä keskari. Näytti takas. Ai jumala. Päivää. Mitä sulle? Ottais lihapiirakoita 3 ja nakkipiirakoita 2. Eli 5 lihapiirakkaa. Eri 5 lihapiirakkaa. Ja monta nakkipiirakkaa. Ootas nyt. Lihapiirakoita 3. Makkia 2. 7 nakkipiirakkaa. 7 nakkipiirakkaa. 3 lihapiirakkaa. Joo. Joo. Laitan ne vaan nyt sinne, ettei me enää sekaisin. Okei, mä laitan tänne nyt 4 lihapiirakkaa. Tänne 4 lihapiirakkaa. 3. Anteeksi. 2. Joo. 2. Oletteko juonut kovat viinat viikolla? No, näin meidän kesken, niin en ole. Meidän kesken, niin en ole. Mä oon tuolta leipomon puolelta. Ja sitten? Näistä 2. Entäs monta nakkipiirakkaa? Eli 3 plus 2. Eli 3 plus 2. 8 piirakkaa. 8 piirakkaa. Mä otan 10 piirakasta. Mä otan 10 meni säätämiseksi. Tämä meni säätämiseksi. Kaksi cappuccinoa. Eiks mitään pullaa laita? Kyllä te jotain pullaa. Joo. Joo. Laskiaispulla. Ottakaa laskiaispulla. Ottakaa puoliksi. Mä tuon sen pulla. Älä lähde mihinkään. Mä tuon sen pulla sulle. Sinä sanoit, että otat pullon. Eli hillolla. No, sit leikkaa se kahti ja siitä kermavaadon kohdalta. Silleen toiselle tulella. No niin. Leikkaanko mä kahtia tän? Siis mä leikkaan tää kahtia. Joo, joo. Sit siitä vaan. Siitä. Kumpis ottaa? Kumpi ottaa kumpaa? Terve! Mitä sais olla? Punaherukka, koulussa. Otatko sen mukaan vai syötkö täällä? Ja mantelipullon mukaan. Mistä sanonut äsken, kun mä olin siellä? Hirveä matka taas. Pidätkö tota rasiaa? Pidätkö tota rasiaa vähän aikaa?
Se on kansi. Pidät, se on kansi. Sitten laita se toinen siihen pöydälle. Sitten laita se pulla sinne ja sano, että nyt äkkiä sit se kansi tähän päälle, ettei se pääse väljähtyä. On valmiina. Pyydätkö tuo sen kannen lähemmäksi? Tuo se kansi vähän lähemmäs tuohon. Pitää väljähtää tää pulla. Pitää väljähtyä tää pulla. No jäkki, nopeasti päälle, nopeasti päälle. Väljähtyy tuo pullo. Jos se maistuu hassulle, niin se on sun vika. Kiekävää sen kyykyssä. Vaan löytyis hinta. Niin, ruis leipä. Niin, sitäpä just tässä eti. Juoksi äkkiä tiskin toiseen päähän takas. Ei ollut siellä. Ei ollut siellä. Päivä. Mitä sais olla? Kristalli. Me ei saada kristallia myydä. Kristallia me ei saada myydä. Siinä noin. Se olis. Tuliko muu? Ei muuta, kiitos. Ja kävää se kyykyssä. Joppa. Oh. Hyvä, mitäs muuta laitetaan? Sitten ei muuta, kiitos. Kyllä nyt jotain vielä. Ei mitään, suolasta. Tää on suolasta. Ei kun tää on nyt tässä. Suolasta. Turskaviineri. Turskaviineri. Tää on hyvä näin. Joo. Tee vaaka. Mitä? Vaaka. Tee vaaka. Noin, se maksoi 10. Se maksoi 10. Nyt mennään paljon. Ai. Hyvää päivää. Voi jumalauta. Tässä on Kalle Palan. Terve. Moi. Hei. Ja hei, kaikkea hyvää. Juhu. Kiitos.